Morjesta. Tähän väliin esitellään sitten tää meidän Amerikan matkakoti, millä vajaa 4 viikkoa reissattiin. Tämähän on Cruise American 30-jalkainen, eli suurin auto, mitä niiltä saa vuokrattua. Reilu 9 metriä on pituutta. Fordin E450 on melkoinen tehojuhta. V8, 7,3 litraa muistaakseni. Ei jää kyllä jalkoihin, että hyvin toi jaksaa kyllä mennä. Kovastihan se huutaa, kun on kierroskone, mutta oikein hyvin pääsee menemään. Isotkin mäet niin ei kyllä hyydy, vaikka painoa autolla on. Säilytystilaa löytyy ihan mukavasti. Täällä edessä meillä on yksi lokero, missä käytännössä meillä on ollut vaan toi vesiletku. Sitten täällä on toi kaasusäiliö. Tähän menee noin 10 gallonaa kaasua ja täyttö maksoi $43 tyhjästä täyteen. Sitten parasta, niin tässä on tosi iso takatalli. 3 erillistä luukkua. Molemmilla sivuilla on yksi ja sitten takana yksi. Meillä täällä käytännössä oli kaikki matkalaukut reissuaikana. 4 isoa matkalaukkua ja 4 pientä matkalaukkua ja sitten meillä oli vielä retkituolit tuolla. Valaistus ja pistorasiat myös löytyy. Tää on kyllä tosi iso plussa. Sittenhän näissä on myös vetomahdollisuus. Tähän saisi vaikka pyörätelineen tai sitten pystyisi vetämään ja ihan sallittua on niin kuin vuokraamonkin puolesta vetää perässä vaikka henkilöauto. Meillä nyt sitä ei ollut sattuneesta syystä. Tältä puolelta löytyy sitten nämä kaikki liitännät. Tosta kytketään toi City-vesi. Aina kun ollaan leirintäalueella, niin laitetaan vesiletku kiinni tohon, niin sit siitä otetaan se käyttövesi tonne sisälle. Silloin se ei käytä säiliövettä ollenkaan. Nyt meillä ei ole sitä kytketty, koska me tyhjennetään tota vesisäiliötä. Muuten sitten tosta täytetään vesisäiliö. Se on reilu 100 litraa toi tilavuus. Olikohan joku 120-150 litraa. Riittää kyllä tosi hyvin. Meille ainakin 5 henkeä, niin siinä käy suihkussa ja muutenkin sitten vessavedet ynnä muut, niin riittää hyvin päiväksi, vähän toistakin päivää. Ja bensa tankataan sitten täältä omaan säiliöön. Se on joku, olikohan se vähän reilu 200 litraa, 55 gallonaa. Ja kulutus kun on noin 25 litraa satasella, niin tankillisella ajaa sitten 800-900 kilometriä, vähän riippuu, että minkälaista ajoa on. Sitten on sähköletkulle oma lokero täällä. Pitkä johto riittää hyvin pitkälle. Ja sitten kun se ei ole tolpassa kiinni, niin sitten se lyödään tonne generaattoriin kiinni. Eli sitten saa niinku generaattorilla sähköä. Näissä kaikissa Cruise American autoissa on generaattori. Se löytyy täältä niinku edestä. Täältä löytyy generaattori. Meillä on ollut aika paljon käytössä. Sillä toimii mikro- ja ilmastointi ja pistorasiat tietenkin. Toi generaattorihan käyttää sitten auton polttoainesäiliötä, että se on siitäkin kätevä. Et riittää kyllä pitkälle. Muuten tossa on sitten huoltoluukku ja sitten on toi viemäriletkulle oma luukku. Ohjaamo on aika perus. Tulee mieleen 80-luku, mutta kaikki tarpeellinen tästä löytyy. Hyvin on säilytystilaa, mikä on tosi iso plussa. Tähän saa juomat ja roinat. Meillekin tää oli täynnä tavaraa, että nyt sitä on vähän siistitty, kun kuvattiin. Telineen joudui jostain puhelimelle itse, ei tähän saanut oikein järkevästi. Sen verran joutui sijoittaa. Laitteet saa hyvin ladattua. Tässä on 12 voltin syöttö erikseen. Meillä oli siinä USB-jakaja, siitä sai niinku 2. Sitten tässä on erikseen vielä 1 USB ja tossa on vielä sitten 2 USB:tä. Siinä on toinen USB-C. Sitten löytyy radio ja siinä on jopa Bluetooth. Vakionopeuden säädin löytyy ja sitten tässä on näitä monitoimipainikkeita. Tällä autolla oli ajettu vajaa 60 000 mailia ja nyt on sitten ajettu vähän yli 60 000 mailia. Me ajettiin 4700 mailia, eli noin 7600 kilometriä. Ratista löytyy säätövaraa ylös ja alaspäin ja sitten penkkejä pystyy siirtämään eteen ja taakse ja sitten kallistusta pystyy säätämään. Mutta oikein hyvät penkit on kyllä ollut. Mäkin on selkävammainen, niin ei minkäännäköisiä ongelmia koko reissulla, että tosi hyvä ollut istua. Yllättävän hyvä tällä on kyllä ollut ajaa. Peilit on tosi hyvät, niistä näkee hyvin. Tilaa tässä on kyllä tosi hyvin. Jos vertaa eurooppalaiseen, niin tässä on varmaan melkein puoli metriä enemmän niin kuin tätä leveyttä. Tähän saa niin kuin 1 levitettävän pedin tähän sivuun ja sitten tohon saa tehtyä vielä pöytäryhmästä 1 sängyn. Ja sitten tänne mahtuu nukkuu reilusti ihmisiä. Tää on niinku 2 periaatteessa tää peti, mutta lapsiahan tänne menee varmaan 5 kappaletta. Tää on rekisteröity 7, mutta turvavyöt löytyy 9 henkilölle. Mut 7 kaiketi saa sitten matkustaa. Kaappitilaa löytyy tosi hyvin myös. Isot kaapit on molemmin puolin autoa. Keittiössä nyt ei mitään ihmeellistä. Tilaa on tosi paljon tietenkin, mutta muuten perusjutut, kaasuhella, tiskiallas, mikro löytyy ja sitten liesituuletin. Sitten on hyvin kaappitila täälläkin. Vetolaatikot myös löytyy tosta. Sitten tästä löytyy ilmastointi, mikä on meillä ollut aika paljon käytössä. Nytkin tarvitsisi olla päällä, täällä on yli 30 astetta lämmintä. Aika kovaa ääntä pitää ja teho on siinä rajoilla tähän autoon, että kovilla helteillä niin ei se päivässä aikaa juuri auta. Mutta sitten illaksi ja yöksi kyllä saa auton viileeksi. Valoja täällä on tosi hyvin, näitä LED-valoja on täällä joka puolella.
Ainoa huono puoli näissä on se, että nämä pitää jokaisesta erikseen käydä kytkeen päälle. Ei ole sellaista niin kuin keskitettyä kytkintä. Ainoastaan noihin kulkuvaloihin täällä on yhteiskytkin. Jos käy yöllä vaikka vessassa tai ulkona, niin saa sitten kytkimestä valot päälle. Ei tarvitse erikseen laittaa niitä tuolta lattiarajasta. Jääkaappi löytyy iso ja sitten erillinen pakastin. Ne jopa toimii aika hyvin. Jos ajattelee, että yli 40 asteen lämpötilassa täällä oltu, niin aika hyvin toiminut kuitenkin jääkaappi. Ei meillä Suomessa ole näin hyvin toiminut koskaan. Kaasua ne syökin sitten vähän enemmän. Sitten tästä keittiöstä löytyy vielä tämä hallintapaneeli, mistä näkisi eri vesien tasot. Esimerkiksi tuossa on niin kuin harmaa vesi, se näyttää melkein aina täyttä. Samoin musta vesi, eli tuo vessavesi, se näyttää aina täyttä. Sitten on tämä puhas vesi. Tämäkin näyttää nyt, siellä olisi 1/3, mutta sitä nyt ei tiedä paljon siellä on. Sitten on myös tuo kaasusäiliön määrän näyttää, mutta sekin näyttää aina täynnä. Meillä kerran loppui jo kaasureissussa ja tämä silti näytti, että se on täynnä. Batteritasonkin näyttää täynnä, se on ehkä ainoa mihin voi luottaa. Sitten tästä saa generaattorin päälle. Sitten on toi kuuma vesi. Kestää joku 5 minuuttia, niin on lämmintä vettä ja pystyy suihkussa käymään. Ja sitten on vesipumpun kytkin tossa. Ja silloin kun on sitten tuolta ulkoa se City-vesi laitettu kiinni, niin vesipumppu on silloin pois päältä. Sitten yksi iso plussa tässä autossa on tää suihku. Tätä me on tosi paljon käytetty, enemmän kuin noita leirintäalueiden suihkuja. Että mäkin vaikka on aika pitkä kaveri, niin tänne mahtuu hyvin suihkuun. Ja ainoa, että tässä nyt joutuu vähän nöyrtyyn sitten kun käy suihkussa. Pikkasen joutuu kumartaa, mutta tää on ollut kyllä tosi hyvä suihku. Sopiva paine ja oikein toimiva. Vesi riittää ihan hyvin koko porukalle. Meitäkin on 5, niin kaikki pystyy käymään suihkussa tuolla säiliövedellä. Ja sitten löytyy aika tilava vessa. Voisi sanoa, että ihan vesivessa, ei ole niin kuin kasettisäiliöitä, vaan erillinen WC-säiliö löytyy tuosta autosta. Aika tilava. Se on niin kuin kotona vesivessa, tosi mukava käyttää. Ei tarvitse kasetin kanssa leikkiä. Täälläkin on kaappitilaa, hyvin peilikaappi ja sitten on pesuallas tossa. Ja siinä tosiaan pystyy ihan aikuinen ihminenkin käymään. Jopa mies. Ja sitten perältä löytyy tää aikuisten makkari. Täällä on tosi hyvin kaappitilaa ja tilava parisänky ja tosi hyvä patja nukkua. Ja sitten on vielä pistorasiat tuolla, että pystyy lataamaan sitten laitteita yöaikaa. Tämmönen oli meidän Amerikan matkakoti tän vajaan 4 viikkoa. Näähän on tosi kovassa käytössä ja käytön jälkeä sitten näkyy vähän siellä täällä ja välillä jotain fiksattavaa näistä aina löytyy. Meillä tää auto vuosi vettä silloin matkan alkuvaiheessa ja sitä käytiin kerran sitten huollossa vähän korjailemassa ja generaattorin pakoputki tipahti kerran. Sekin korjattiin sitten vähän paremmin se kiinnitys. Tämmöistä pientä saattaa sitten aina jotain näissä olla. Halvalla ei välttämättä saa hyvää, mutta kuitenkin ihan toimivan ratkaisun ja me on oltu tähän kyllä tosi tyytyväisiä. Ja parasta tässä tosiaan on isot tilat ja me on kyllä mahduttu tässä hyvin olemaan. Jos jotain kysymyksiä heräsi, niin ei muuta kuin kommentteihin sitten vaan tulemaan, niin mä pyrin sitten mahdollisuuksien mukaan myös niihin vastaamaan. Tässä kohtaa ei muuta kuin kiitos kun katoit ja se on seuraavaan kertaan. Moro!